Tekisimme pienen haastattelun, käykö? Mikä juttu tää on? Mihin tää tulee? Mitä mun mukaan pitäisi sanoa? Tuo, että jahtaat häntäisi, ei ole ainakaan paras mahdollinen julkisuuskuva. Saan kyllä aivan riittävästi julkisuutta, kun opettelen nämä kissapelin hienoudet. Olen kyllä niin kehityskelpoinen yksilö, että ihme, jos en pääse johonkin NHL:ään harhauttelemaan. Tästä hidastuksestakin näkee, että olen melkein silmää nopeampi. Nämä Teemu Selänteet ja muut sankarit ovat aivan muumioita verrattuna näihin minun harhautuksiin. Mikäs juttu se tuo on? Harjoittelen näkymättömänä jahtaamista. Noinhan susta tuleekin suuri saalistaja. Nimeni on Nikula, Remu Nikula. Ja olen hieno seurapiiri kissanpentu, kuten kuvasta näkyy. Jos ei julkisuus häikäise, niin ainakin väsyttää olla näin suurin ja kaunein. Mitenköhän on noiden juttujen katuuskottavuus? Oho, toi kissa on kyllä paljon isompi kuin mä. Toi on varmaan vetänyt jotain muutakin kuin latsia. Sen on täytynyt syödä ainakin 50 elävää rottaa. Ei muuten tule tollaiseksi. Älä nyt ala isottelemaan, kyllä säkin kasvat vielä. Tällä kun mä reenaan, niin kyllä saa tollaiset rontit kyytiä.